Meillä olisi tänä iltana aiheena Katin kanssa narsismi. Aina ihana narsismia. Ai että, ja tämä on minun paluu. Minä olin pitkään kippeenä tässä välillä. Oli kuule keuhkokuumeet ja kaikki, ja nyt ollaan back. Sinä voisit, Kati, esitellä kuule itsesi nyt ihan aluksi. Joo, mä oon Kati Kanninen. Mä oon täällä Healthy with Healthissä Ville kollega, ja mä oon itse psykoterapeutti ja koulutan psykoterapeutteja ja kehitän täällä kaikkea meidän terapeuttista työtä ja toimintaa, ja oon tutkija taustaltani, aikana tutkinut psykoterapiaa ja kiintymyssuhteita ja traumoja. Mutta siitä on very, very long time ago. Ja nyt sitten mä oon enemmän ollut täällä meidän terapiapuolella touhuamassa ja rakentamassa tätä puolta. Nyt yritetään, Kati, jotenkin laajentaa ihmisten näkökulmaa narsismiin. Joo, ja yritetään pelastaa se sana. Koska se sana... Pelastetaanko me se? Miltä me pelastetaan? Miltä sä haluat sen pelastaa? Mitä sä et haluaisi, että se olisi? Mä haluaisin pelastaa narsismisanaa semmoiselta väärinkäytöltä, missä se on vain negatiivinen ilmiö. Joo. Ja että narsisti... On olemassa narsisteja, on olemassa narsismia, mikä on tosi huonoa niitä ympärillä oleville ihmisille, mutta on olemassa myös narsismi on niin kuin minun ajatusmaailmassa, ja mä tiedän sinunkin, mä oon jutellut tästä aikaisemminkin. Me ajatellaan siitä myös se, että kaikki ihmiset tarvii jonkinlaista narsismia ja että siinä on hyviäkin puolia. Ja mä katsoin tässä on matskuja vähän ennakkoon, niin siellähän on se normaali narsismin alue. Niin mä haluaisin, että ihmiset sais tästä niinku käteen sen, että et se mitä me puhutaan pahana narsismina, niin se on tietysti iso osa, mutta on muutakin narsismia. Mm. Sitten ehkä niinku, mistä mä haluaisin kanssa sen pelastaa, että mua vähän häiritsee, että jos ihmisellä on ollut epäonnistunut parisuhde ja ollut riitelyä parisuhteessa, niin sitä haukutaan sitä toista osapuolta narsistiksi. Kyllä. Ja sitten mennään narsistien tukiryhmään tai narsistien anoppien tukiryhmä tai... Jokaiselle perustetaan se oma tukiryhmä. On tosi paljon ikäviä tapahtumia ja riitelyjä, mitkä ei millään tavalla sit liity narsismiin tai psykopatiaan. Mitkä vaan niin kuin kuuluu asiaan, että narsismi on oma ihan haastava juttunsa, ja käydään sitä tänään läpi. Heti tuli kommentti Twitchin puolelta, että käytetäänkö nykyään narsismisena löyhästi ja helposti yleistämään hankalia ihmisiä ja hankalia tilanteita? Kyllä käytetään. Ja mä en halua kritisoida silleen suoraan ketään, mutta tietyllä tavalla ehkä media on poiminut sen sanan ja se vilkkuu tosi paljon tuolla niin kuin aika kevyin perustein myös tuolla niin kuin erinäköisissä kevyemmissä sisällöissä, mitkä liittyy mielenterveyteen. Mä ajattelen, että se on yksi iso tekijä siinä. Mutta ehkä se on ollut tärkeää, että siitä sanasta on tullut yleinen, että on myös tunnistettu sit paremmin sitä huonoakin narsismia. Että varmaan jos pitäisi nyt sanoa, että onko se hyvä vai huono juttu, niin loppupeleissä se voi olla hyväkin juttu. Nyt ihmiset tunnistaa herkemmin, jos joku yrittää manipuloida heitä vaikka parisuhteessa tai uhkailla tai saada taipumaan johonkin asioihin. Et nyt tässä on huonoa. No mitä, Ville, sä ajattelet, että on se terve narsismi? No mä ajattelen, että se on esim. Sitä, että mitä multa puuttuu välillä. No nyt kun mä olin sairastellut flunssaa jonkin aikaa, ja sit mulla alkoi niinku jotenkin terve narsismi heräillä. Mä olin sille, että ei perkele, mä en anna yhtään milliäkään enää kellekään itsestäni. Että jopa ajattelin, että perheen sisälläkin, että nyt minä keskityn nyt itteeni. Niinku semmoista... Tervettä itsepuolustusta, ja välillä se voi mennä vähän niin kuin semmoiseksikin, että se voi näyttää, että nythän tuo vaan itsestään huolehtii tällä hetkellä. Tai mun mielestä se on niin kuin jollain tavalla liittyy semmoiseen terveeseen narsismiin. Ja sitten kun on somea tehnyt paljon ja on niin kuin joutunut aika moistenkin mylläköiden niin kuin ytimeen tällä sosiaalisessa mediassa ja hyvälläkin matskulla joutuu siihen. Musta tuntuu, että on joutunut niin kuin opetella niin kuin suojautua ja jotenkin niin kuin omaa hyvinvointia välillä korostaa niin kuin aika paljon, että jaksaa sit tehdä sitä eteenpäin. Mulle tulee mieleen tommoset. Entäs sinä? Mitä on sinun terve narsismi? Mä mietin ehkä sitä
kahta kautta ensin just näin aikuisena, mitä se tarkoittaa. Mä ajattelen, että niinku sellainen positiivinen narsisti, että sit ei ole liikaa eikä sitten taas puutu sellaista itseluottamusta, niin on sellaista tervettä itsetuntoa ja sitä itseluottamusta ja se, että on kiinnostunut itsestään ja miten voi. Että ei ole ikään kuin muiden ohjailtavissa, mutta ei myöskään niin kuin on ohjailtavissa sellaisen oman itsekorostuksen tarpeen kautta. Mutta sitten mä mietin niinku toinen, että tällaisen ihan kehityspsykologisen näkökulman kautta, että ne pienet lapsethan osaa olla tosi omnipotenttisia, että ne on kaikista parhaita ja kaikista upeimpia ja ne osaa kerta kaikkiaan kaikkia. Niin on sellaisen omnipotenssia, grandiositeetin vallassa siinä parin kolmen vuoden ikäisenä. Mutta jos ei tästä tietysti pääse eteenpäin, niin onhan tämä pikkusen huolestuttavaa. Mutta tämä on sellaista normaalia kehityskulkua, jota sitten me saadaan aikuiset katsoa noissa pienissä lapsissa. Mutta sitten tietysti, jos aikuinen jumiutuu siihen, niin sitten kun me puhutaan sellaisesta narsistista, niin sitten se on, narsisti on itsekeskeinen ihminen, joka ajattelee, että minä ansaitsen aina tämän erityiskohtelun ja jotenkin odottaa muilta sellaista jatkuvaa kehumista ja ei sitten pysty myöskään kokemaan empatiaa eikä kauheasti sellaista syyllisyyttäkään. Ihmiset, jotka sitten on joutunut tämmöisen oikeasti niin kuin patologisen eli pahan narsistin niin kuin kohteeksi, niin ne ei niin kuin tykkää, että siitä asiasta puhutaan mitenkään kevyesti ikinä. Ja mä ymmärrän heiltä sen tosi hyvin, että he ei halua, niin kuin, että sitä sanaa laajennettaisiin niin kuin mihinkään, koska se on hirveä se taistelu, että siitä pääsee eroon. Ja sitten jos on oikeasti vaikka kumppani ollut narsisti, niin siitä ei tietyllä tavalla oikein ikinä pääse eroon kunnolla. Että se aina niin kuin lonkerot sieltä vielä vuosienkin jälkeen tulee, että miten ne lapset tai jotain muuta peliä. Se on just näin. Se on oikeasti tosi vakava asia ja mä ajattelin, että jos me oikeastaan pyhitettäisiin sitä loppuaikaa siihen, että puhuttaisikin, että millaista se on ollut, jos on ollut narsistin kanssa parisuhteessa ja miten sitä kannattaisi omalla kohdallaan pohtia, koska se voi todella jättää haavoja koko loppuelämäksi pahimmillaan. Meidän pitää nyt sukeltaa ihan siihen ytimeen. Nyt meidän pitää yrittää sitten sanottaa mahdollisimman hyvin, että mitä on narsismi. Mutta mun tuli tuo parisuuden juttu mieleen, niin siis se on ihminen, joka käyttää sinua niin kuin maksimaalisesti oman itsensä olon parantamiseen ja hallitsemiseen. Eli sieltä puuttuu, jos se on oikeasti niin kuin vakavaa narsismia, niin sieltä puuttuu, se on empatiaa hyvin vähän. Eli se ei pysty ajattelemaan sellainen tosi narsistinen ihminen, niin kuin tunnetasolla empaattisesti, että mitähän tuo toinen kokee nyt. Se voi opetella kyllä niin kuin tietoisesti empatiaa, että hei tässä kohtaa minä voisin sanoa tälleen. Mutta se ei jotenkin pysty niin kuin tunnetasolla se vaikeasti narsistinen ihminen niin kuin ajattelemaan, että miettikää, miten hirveätä elämää sekin myös on. Se on niin kuin, sen elämä on kiinni siitä, että pystyykö se hallitsemaan muita ihmisiä. Mä aina välillä ajattelen tolleenkin sitä. Kyllä. Kati, mistä me lähdetään purkaa, että mitä on narsismi? Pitäisikö me ennen mennä oikeastaan ja historiaan, koska täällä on, kyllä, on mielenkiintoista, kun me aloitettiin puhumaan siitä, että on erilaisia psykoterapeuttisia koulutukuntia. Yksi niistä on psykoanalyysi, mikä on oikeastaan sitä varhaisinta. Kyllä. Niin me saadaan narsismina mennä oikeastaan tosi pitkään ja taakse näissä juurissa, että nimenomaan Freud on siis keksinyt tämän narsismin käsitteen. Freud, eli minun idoli. Sori, piti innostua vähän. Ja Freud kuvasi tätä ihmislajia, jota hän sitten hoiti, eli tällaisiksi ihmiset, joihin kuului sellainen äärimmäinen itserakkaus. Ja hän, koska tietysti oli tuossa 1900-luvun vaihteessakin, aina välillä se antiikki tulee suureen huutoon, niin hänkin meni sitten oikeastaan tällaisiin vanhoihin kreikkalaisiin tarustoihin ja poimi sieltä tällaisen myytin Narkissoksesta, jossa Narkissos oli niin lumoutunut tällaisesta, oli nuori mies, joka oli niin lumoutunut siitä omasta itsestään, että hän jumittui lähteen rannalle katsomaan sitä kuvajaistaan siinä vedessä, että se ei huomannut mitään muuta ja se kuoli janoon. Eikö tämä ihana kertomus jotenkin kuvaa siitä itseriittoisuudesta, mikä lopulta näännyttää ihmisen
niin, että ne kaikki muut tarpeet katoaa, kun se tarve siihen omaan itseen ja siihen ihailuun on niin pohjaton. Musta toi on muutenkin ihanaa, että Freud aikanaan, kato, kun ei ollut sanastoa, ei ollut tapauskertomuksia, niin kuin meillä on nyt hirveät määrät. Me voidaan sanoa, että se ja se oli semmoinen. Niin Freud joutui etsiä nämä kuvaavat jutut niin Kreikan mytologiasta. Ja se sieltä löysi niin kuin narsismin esim. Että tuossa tarinassa on se ilmiö, mitä hän on yrittänyt kuvata. Ja toisin sanoen tavallaan kaikkihan tällaiset vanhat opukset ja vanhat kirjat kuvaa näitä ihan samoja ilmiöitä, että ei ihmisen perusluonne ja nämä meidän ongelmalliset toimintatavat ei ehkä niin ole muuttunut, vaan aikojen kulussa me kutsutaan niitä vähän eri nimityksillä. Mutta narsismi on siis, se on jo tunnistettu siis silloin 1900-luvun alussa, niin kuin se sanotettu se, mitä se on. Mun mielestä se on vieläkin aika toimivaa matskua, mitä hän sanoo silloin. Joo. Eli narsismi se isoin haaste on, että hän ei koe empatiaa, niin kuin me äsken puhuttiin. Ja voitaisiin vähän miettiä, että mitä empatia on. Eikö me kaikki tunnisteta sitä, että mistä on kyse? Mm-hmm. Että kun toisen pahan mieli herättää itsessä sen pahan mielen elämykseen ja ei pelkästään sympatiaa tällaista sääliä toista kohtaan, vaan sen niin kuin myötäelämisen ja sen halun auttaa toista. Että voi, että miten mä voin auttaa sua, että sun olo tulee paremmaksi. Empatia oikeastaan paljon muutakin, mutta siis me kaikki meidän laimeja, ihmiskunta tarvitsee empatiaa, koska empatia saa meidät auttamaan toisia, välittämään toisista ja vähän niin kuin puhaltaan yhteiseen hiileen, toimimaan toistemme hyväksi. Koska muutenhan me oltaisiin täynnä tällaisia apinoita, jotka kukin pelaa omaa peliään. Joo. Elikkä on sellaista kognitiivista empatiaa, eli mä kykenen ymmärtämään järjellä, miltä tuossa toisesta tuntuu. Se on kognitiivista empatiaa. Sitten emotionaalinen empatia on sitä tunnetta, että surusi tuntuu mun sydämessäni. Mm. Myötätuntoinen empatia on se auttavat teot, tämä myötätunto, compassion. Ja sitten on myös tällainen motorinen empatia, että ihan vaan niin kuin se meidän peilisolut, mitkä aktivoituu, kun me katsotaan vaikka tässä Villen kanssa toistemme ilmeitä ja viimeksi Ville oli kipeä, niin mitä itsessäkin aktivoituu ja oi ja nyt mites tässä ollaan. Mutta ihan pelkästään se, että tunnistatte, kun toinen haukottelee, niin miten itse haukottelee. Juu. Ja ihan samalla tavalla meillä on nämä muutkin tunnevasteet. Kyllä. Eli tässä on aika monta eri osa-analtoja. No, arvatkaa, mitä osaa narsisti näistä. Se osaa sitä kognitiivista empatiaa, eli niin kuin kyky sellaista ottaa sitä perspektiiviä, mutta puuttuu se emotionaalinen ja tällainen empaattinen empatia. Eli niin kuin narsisti ymmärtää sen toisen ihmisen kärsimyksen, mutta ei ole useinkaan motivoitunut tekemään mitään sen poistamiseksi. Eli sieltä puuttuu tämä niin kuin auttavat, halu auttaa ja sellainen myötätunto, myötäeläminen. Eli narsisti toisen sanoen ymmärtää sen toisen ihmisten tuskaa, sit sitä ajattelua ja toisten emootioita, mutta hän ei koe sitä samalla tavalla eikä liikutu sitä toisen kärsimyksestä niin, että lähtisi toimimaan. Eli kun mä mietin, esimerkiksi narsisti voi olla ystävänä, vaikka hän ei halua auttaa, jos olet väsynyt tai sulla on huolia, mutta jos sun auto näyttää huono, että hän voi sanoa, että voi vitsi, nyt mä löydän, hei mä googletan sulle uuden auton, että tässä on tosi upeat renkaat ja vanteet. Niin. Että hän voi kyllä auttaa tällaisissa asioissa, mitkä hän vastaa hänen arvomaailmansa ja hänen mielestään tärkeitä. Mutta samalla tavalla se toisen niin kuin avun tarve ja sellainen psyykkinen tuska ei herätä sitä samaa halua toimia. Ja samanaikaisesti mä voin sanoa, että omista asiakkaista niin kyllä oppinut, että me mennään vähän myöhemmin, että minkä kaikenlaista heikkoutta ja hätää siellä narsismin omassa elämänhistoriassa usein on, mutta omat lapset esimerkiksi herättää kyllä monissa narsisteissa se motivaatio oppia toisiin toimimaan toisella tavalla kuin mitä itselle on vaikka minkälaista kohtelua itse on saanut. Niin, että siinä voi herätä niin kuin tietoisesti jotenkin. Mm. Ja se oma lapsi on tietysti, kun se on niin kuin eniten tunteita herättävä. Mutta sitten taas niin kuin terapiatyössä huomannut, että monesti niin kuin sinne tulee just niitä narsistien lapsia. Ja vaikka sitä on yritetty, niin se on silti jotenkin mennyt tosi pahasti mönkään. Että se lapsi ei, siltä puuttuu niin kuin jotenkin semmoinen itsensä kohtaan semmoinen myötätunto. Ja se on niin kuin aika hukassa sen kanssa.
Että tämä voi olla kyllä siinä mielessä sellaista vähän niin kuin monessa sukupolvessakin menevää, että narsistin voi olla hyvin vaikeaa tarjota omalle lapselle sellaista riittävää ja hyvää peiliä. Että narsisti voi haluta siltä omalta lapseltaan jotain upeita suorituksia tai ulkonäköä tai jotain tällaisia superlatiiveja ja ajaa ikään kuin lastaa vaikka tietynlaisiin erinomaisiin suorituksiin siksi, että hän haluaa tällaisen lapsen, joka toimii tietyllä tavoin. Eikä niin piittaa sitä, että tykkääkö tämä lapsi tästä tai mitä hän haluaa. Tai sitten perheessä voi olla nämä arvot, jotka arvoissa korostuu jonkun tietynlainen vaikka urheilumenestys tai ulkonäkömenestys tai palkinnot tai mikä tahansa tällaiset ulkoiset tekijät. Instagramissa kysyy Erik, että olen lukenut termin ohutnahkainen narsismi. Tarkoittaako se tervettä itsetuntoa vai narsismin jotain muotoa? Se tarkoittaa narsismin muotoa. Se on myös psykoanalyyttinen termi. Siellä on tämmöinen kuin paksunahkainen narsisti ja ohutnahkainen narsisti. Paksunahkainen on se klassinen narsisti, semmoinen kova manipuloija, joka ruokkii itseään muilla. Ja sitten ohutnahkainen narsisti on semmoinen. Se voi olla vähän jopa semmoinen niin kuin heikon näköinen, mutta se ohjailee silti sitä kumppaniaan semmoisella. Mä oon jotenkin kuvannut tätä vähän niin kuin piilonarsistiksi. Joo, se on sama asia. Herkkänahkainen täydellisyyden tavoittelija, joka se niin kuin sisäinen kokemus siitä omasta arvottomuudesta ja riittämättömyydestä on vahva. Ja tällainen ihminen on tosi herkkä kritiikille, että jos hän saa kritiikkiä, niin se maailma jotenkin murenee. Mutta sitten jos mä onnistun elämässäni tekemään kaiken täydellisesti ja saan multa hyväksyntää ja ihailua, niin kaikki on hyvin. Mutta jos ei, niin mä romahdan. Eli tämä yleensä näyttäytyy parhaiten just siinä elämän vastustuksissa. Ja silloin se syy löytyy herkästi muista. Me ollaan tänään just vähän niin kuin laitettu tätä materiaalia kasaan, niin vähän niin kuin yksinkertaisuuden vuoksi kerättiin nämä ohutnahkainen ja paksunahkainen. Tämä paksunahkainen on tämä, mitä kutsutaan usein grandioosiksi narsismiksi. Ja sitten tämä ohutnahkainen voisi just kutsua tällaiseksi piilonarsistiksi. Ja nämä on vähän niin kuin kaksi hyvinkin erilaista. Että tällainen grandioosityyppi on se, mitä ehkä yleisemmin näin mediassa puhutaan, että tämä on se, joka tykkää olla kuultu ja nähty ja tykkää olla keskellä ja jotenkin kokee olevansa hyvin tärkeä ihminen ja muiden yläpuolella ja haluaa kuulostaa parhaalta ja ei tunne kauheasti empatiaa ja syyllisyyttä. Ja hän jotenkin sellainen motto on, että en koskaan olisi halunnut keneltäkään mitään, en tarvitse muita ihmisiä. Mä voin tyydyttää kaikki tarpeet itse minä. Mutta samalla niin kuin hän niin kuin pelkää yli kaiken sellaista riippuvaisuutta. Ja jotta ei olisi riippuvainen, niin hän koittaa määrätä kaikesta ja hallita kaikesta. Et siinä mielessä sellainen vähän niin kuin kontrollifriikki. Et kun on kutsut, niin hän suurin piirtein määrittelee, mitä siellä käyttäydytään, mitä siellä tehdään ja kuka tekee mitä ja miten se puoliso saa olla ja miten hänen pitää pukeutua, minne hänen pitää näyttää ja miten perheessä ikään kuin on tarkoitus toimia ja elää. Ja se voi olla sitten hankalaa, jos sitten siinä vaiheessa myöhemmin, kun tulee niitä lapsia tai nuoria aikuisia, jotka erillistyy, haluaa tehdä omalla tavallaan asiat. Mutta tuli vielä tuosta semmoista grandioottisesta klassikkonarsistista, että no mistä tunnistaa, että joku tuttu ystävä menisi tämmöisen narsistin kanssa suhteeseen. Niin yleensä sen tunnistaa siitä, että kaikki muut ihmissuhteet hiljalleen niin kuin menee kieltolistalle. Eli semmoinen ihminen, jos ei, siis niin kuin normaali, ei voi olla normaali, mutta ei narsistinen ihminen menee narsistin kanssa suhteeseen. Ja monesti sinne muuten hakeutuu semmoinen ihminen, joka tarvii voimakasta ihmistä. Se niin kuin narsistihan suhteen alussa vaikuttaa, että tämä on uskomattoman huomaavainen. Niin kuin jopa ihmiset kuvaa jälkeenpäin, että se oli häkellyttävän mahtipontisen huomaavainen, vei mua hienoihin paikkoihin. Hän haluaa olla paras kaikessa, myös paras poikaystävä tai tyttöystävä. Paras kaikessa. Hän oli mahtava tyyppi. Hän vei mua veneajelulle ja helikopterilennolle ja kaikki oli niin hienoa. Mutta sitten mitä se tapahtui ulospäin, niin sä huomaat, että hiljalleen kaikki muut ihmiset
lähtee pois, koska se ei kestä sitä, niin kuin, että muut saa sitä huomioon. Ja se ei kestä sitä, että siellä voisi olla semmoisia venttiileitä, minkä kanssa voisi tuulettaa näitä asioita. Eli alkaa semmoinen kiristäminen, johon sitten yhtäkkiä alkaa liittyä monesti väkivaltaa ja esim. Päihteet, voi olla alkoholi, joku suurkulutus tai jotain tämmöistä. Eli sitten se menee sinne niin kuin inhottavaan puoleen tosi nopeeta. Mutta se alku on monesti, niin kuin, että jos joku ihminen, joka on ollut monessa suhteessa, se yhtäkkiä, että mä oon löytynyt niin kuin ihan uskomattoman ihmisen, se on niin kuin ihan täydellinen ja se on niin huomaavainen. Mutta heti alusta lähtien se ihminen ei hirveän mielellään näkään muita ihmisiä. Myös sellaisia, jotka taas on tällaisia, jotka keräilee ympärilleen niitä samanlaisia keskushahmoja, joille on tärkeää näyttäytyä tietynlaisessa seurassa, olla tietynlaisessa seurassa. Ja ikään kuin on vähän sellainen narsistien rykelmä, jossa välttämättä ei ole niin syviä ne ihmissuhteet tai mistä seurustella, vaan se on enemmän sellaisen ikään kuin saman ns. Tällaisen ulkoisen statustason omaava ryhmä ihmisiä, jotka kokoontuu yhteen tekemään näitä upeita ja hienoja juttuja. Mitä on kysytty? Mistä tämä johtuu? Onko tämä biologista perimää vai onko tämä traumoista johtuvaa, ympäristöstä, vanhemmista? Sitä on kysynyt moni. Voitaisiin mennä niin kuin tällä kertaa vaikka vähän tämän empatiankin kautta. Että mietitään, joo, että miten normaalisti empatia pääsee kehittymään. Eli empatiosta tämä kyky välittää, tunnistaa, auttaa. Joo. Ja jos me eletään siinä normaalissa rakkaudellisessa ympäristössä, niin silloin jo niin kuin ihan kolme kuiden vauva ja vanhempi vuorottelee ja seurustelee keskenään ja vauvan tarpeita luetaan ja hänen aloitteitansa hän luetaan ja niihin vastataan. Ja tässä syntyy sellaisen varhaisen vuorottelun rytmi ja tempo. Ja se voi lähteä häiriintyä jo näin varhaisessa vaiheessa, mutta etenkin siinä vaiheessa, kun lapselle tulee oma tahto. Ja kun vanhemmalla onkin sitten se tahto, että miltä tämän lapsen pitäisi näyttää tai miten sen pitäisi käyttäytyä. Tämä lähtee pikkuhiljalleen siihen, että siellä tulee selvät viestit siihen, että mitä vanhempi haluaa ja miten ei taas lähdetä noudattamaan niitä, mitä lapsi haluaa. Että siinä lähtee sellainen ikään kuin manipulointi ja sellainen valikoiva tarkkaavaisuus siihen vanhemman puolelle, että mihin tarpeisiin mä vastaan, mitkä mä ikään kuin sammutan sillä, että mä jätän ne huomioimatta. Eli hyvin varhain tällainen lapsi, joka kasvaa todennäköisesti narsistisen vanhemman kanssa, että se vanhempi välittää niistä omista jutuista, omista tunteistaan. Hän ei koe syyllisyyttä tai katumusta siitä, että hän jättää lapsen vaikka täysin yksin, jättää huutamaan yksin, jättää illoiksi yksin, jättää nuorena yksin. Että kyllä mä ajattelen, että nämä kertomukset, jota näiden ihmisten taustalla on, kun joiden kanssa saa kunniaa sitten työskennellä, ne on hyvin kylmiä. Niin on, sitä ne on. Että siellä korostuu semmoiset niinku keinot, menestys, siis semmoinen miltä se näyttää ulospäin. Sitten jopa semmoisia, niinku, että on laitettu vaikka sisaruksia niinku taistelemaan keskenään ja kasvatuksessa korostuu tämmöiset lauseet, kun sinä oot parempi kuin muut sinun luokkalaiset. Sinä oot muuten kaikista lupaavin lapsi. Muut ei ole niin hyviä kuin sinä. Sitten kaikenlainen palkitseminen niin kuin asioilla, rahalla. Tai ihan kertakaikkiaan myös huomiotta jättäminen. Huomiotta jättäminen. Niin, että vanhemmat vaan bilettää, bailaa, toteuttaa itseänsä töissä, harrastuksissa. Mm. Jos siellä on avioeroja, kuten usein on, lapsi ei saa tavata toistapuolisen. Siellä on valtavasti tällaisia valtapelejä ja lapsi joutuu osaksi tällaisia valtapelejä. Lapselle ei tavallaan jää muuta vaihtoehtoja kuin itse yrittää valehdella tai manipuloida saadakseen jotain huomiota. Ja sitten tällainen äärimmäisen vaurioitunut lapsi sit lähtee herkästi muilta kaveripiirissä hakemaan sitä manipulaatiolla ja jengiytymällä ja löytämällä sellaisia valta-asemia. Se periytyy muuten tosi, tai voi periytyä siinä kasvatuksessa, koska jotenkin kun niitä semmoisia perus, niin kun siinähän ei hyväksytä niin kun heikkoutta, keskivertoisuutta, tämmöisiä niin kun negatiivista tämmöistä perustunne-elämää, niin sitten se lapsi jotenkin
oppii, että näitä tunteita ei ole hirveän hyödyllistä niin kuin käsitellä tai näyttää. Tai. Sitten se niin kuin herkästi alkaa se lapsikin. Niin kuin. Nyt pitää hän niin kuin jotenkin, kun ajattelee, niin tulee semmoisia mielikuvia semmoisesta lapsesta, joka niin kuin, jolla alkaa aika nuorena jo se, että se on parempi ja sillä on hienompia juttuja ja kiusaamista. Ja niin kuin manipulointi on mun mielestä narsismissa aina niin kuin ydinsana. Ja. Vanhemmat manipuloivat sitä lasta. Sitten se lapsi voi herkästi ruveta niin kuin ystäväpiirissä olemaan semmoinen. Ja monestihan semmoinen saattaa lapsena vielä niin kuin mennä läpi aika pitkälle, että se voikin olla aika suosittu. Kyllä, vielä alakoulussa. Vielä alakoulussa, pyörittää sitä rinkiä. Mutta hiljalleen se ajautuu ongelmiin. Sitä porukka alkaa ajattelemaan, lapset on hirmu herkkiä tunnista. Ne alkaa ajattelemaan, että tuo ei ole muuten kiva tyyppi. Sitten on niin kuin herkästi ajautuu hankaliin porukoihin ja kaikkeen. Se on niin kuin hitto, se on kyllä semmoinen... rumba. Että oikeastaan sanoisin vielä siihen alkuun liittyen, että puhutaan vaan maksimiin paljon narsismista joka paikassa. Niin. Mä mietin vielä tuosta ns. Niin kuin tällaisesta herkkänahkaisesta narsismista, joka ei ole siis se, että mä oon se paras, vaan se on se niin kuin herkkä ja vetäytyvä ja ehkä sosiaalisesti hyvin ahdistunutkin suorittaja. Niin siellä ne taustat on ehkä pikkusen erilaisia. Sielläkin voi olla vanhemmilta sitä pyytyä tai käskytystä olla jollain tavalla hyvä ja pärjäävä. Mutta siellä on myös tosi paljon sellaisia, että narsistiset vanhemmat ei siellä välttämättä mitä ihmeitä tapahdu. Mutta yksikin on myös ihan sellainen, niin kuin mikä liittyy sen perheen omaan kasvutarinaan ja kypsymiseen, että vanhempienkin on luovuttava siitä, että ollaan hirveästi rakastuneita vaan toisiinsa. Mm. Et silloin kun se lapsi tulee, niin lapsenkin pitää saada tuntea olevan ykkönen ja se kaikista ihanin ja tärkein. Et myös se, jos vanhemmat on hirveän kiinnittyneitä toisiinsa ja aina niin kun näkee vaan toisensa, voi olla se, että lapsi kokee sen myös vahvasti mitätöidyksi tulemisen kokemukset. Että nämä on myös tarinoita, mitä saa kuulla näissä tällaisissa hyvin herkkänahkaisissa narsisteiden tarinoissa. Miksiköhän narsistisesta suhteesta on niin järkyttävän vaikea lähteä? Itse tein lähtöä vuosia. Järki sanoi, että ei ole vaihtoehtoja, mutta ajattelin jotenkin vääristyneesti, että en pärjää ilman toista, vaikkei suhteessa ollut aikoihin mitään hyvää. Paras keino, miten jos haluaa lapsensa kasvattaa semmoista, että se ei ole narsistin kanssa suhteessa kovin pitkään, niin on kohdella sitä hyvin, sitä lasta. Sitten se lapsi oppii, että minua on kohdeltu hyvin, minua ei kukaan kohtele huonosti. Tai se ei siedä sitä. Eli se on jonkun verran itseä, mutta siinä on tosi isosti se, että se ei-narsistinen kumppani, niin sehän kun huomaa, että alkaa mennä huonosti, niin se alkaa puhumaan se ihminen, että no hei, pitäisikö me erota. Tai sä et näytä kovin hyvin voivan tässä mun kanssa, että mä haluatko olla mun kanssa vielä. Mutta narsistilla alkaakin manipulointi ja semmoinen, että se ei kestä sitä, että se jätetään. Se ei todellakaan rohkaise sinua mitenkään lähtemään se narsisti, vaan se viimeiseen asti yrittää pitää sinua otteessaan. Ja sen takia se niin kuin johtaa tietyllä tavalla ongelmiin ja vaikeuksiin myös. En tiedä, keksitkö, tulisi olla Kati jotain muuta mieleen, että miksi ne suhteet venyy. Ja vaikka aika hurluja juttuja väkivaltaakin saattaa olla. Ja tietysti niin kuin kyllä tulee mieleen ihan päinvastaisiakin, missä narsisti vaan päättää, että no nyt mä lähden tästä, mä haluan jotain parempaa. Joo. Ja mulla on mielessä joku muu ja lättää näin. Vaikka lyttää toisen kamat talon ulkopuolelle roskapusseissa ja sanoo, että kiitti, nyt riitti. Niin, että on tämmöistä väkivaltaista henkisesti. Niin, henkistä väkivaltaa ja täyttä kaltoikohtelua ja täyttä piittaamattomuutta ja toisen rajojen ylittämistä. Että just niin kuin sä kuvat hyvin, että se mikä puuttuu on se keskustelu. Kyllä. Ja neuvottelu. Ja ehkä sellainen prosessointi, että me yhdessä niin kuin jollain tavalla surraa ja mietitään, että pieleen meni ja hitsi vieköön, että näin kävi ja mitäs nyt tässä tehdään. Ja mä ymmärrän, susta tuntuu tältä miltä oltu, mutta nyt koitetaan keksiä tähän joku ratkaisu. Että se voi olla just niin, että en voi päästä, koska minun itsetuntoni on siitä kiinni. Tai sitten se voi olla, että vähän sai tässä tarpeeksi, mä ajattelinkin jotain muuta ja heido, lähde tästä täysin piittaamattomasti. Millä tavalla narsistin lapsi yleensä alkaa hakemaan huomiota kotona kautta koulussa? Mut tulee niinku kaksi. Lukemattomat ovat keinot. Mitä sä sanot? Mut tulee niinku, yleensä niinku ääripäät tuli mieleen, että et todellakaan kaikki narsistien lapset ei ole niinku semmoisia kiusaajia. Eli se tapa hakea se huomio voisi olla toisten lasten manipulointi, kiusaaminen, semmoinen, niinku, että...
tiedätkö, kun on sellaisia lapsia, jotka hyvin nuorena, ei ne ole narsisteja, ei voi lapsi taivas sanoa, mutta ne yrittää niin kuin hallita kaikkea, mitä tapahtuu jossain leikissä. Et kun sä näet jonkun leikin, nyt kaikki vanhemmat tietää heti, niin siellä on aina lapsia, mitkä yrittää hallinnoida sitä leikkiä niin kuin tosi voimakkaasti. Ei aina, mutta joskus sä huomaat heti, että hei, mikäs juttu tämä on, kun tämä yksi tyyppi sanelee kaikille 10 muulle lapselle, että menkää tuonne, tuonne ja tuonne ja tuonne. Se voi olla sitä, semmoista niin kuin varhaista manipulointia, mutta sitten on toinen puoli, jos mä nyt menisinkin narsistin uhrien tukiryhmää, niin siellä on paljon ihmisiä, jotka on tosi rikkonaisia, semmoisia ujoja ja niin kuin rikottuja. Se on niin kuin toinen ääripää, eli sä voisit, mun mielestä voisi myös nähdä lapsena, että joku tosi ujo lapsi ja semmoinen, joka pelkää ihmisiä, kun se on niin voimakkaasti siellä kotona niin kuin murskattu, kun se ei ole riittänyt ikinä se, mitä se on. Niin toinen puoli voisi olla, mitä näkyisi, että toi lapsi niin kuin pelkää niin kuin toisia lapsia ja on niin kuin yksinäinen ja niin kuin nämä ääripäät on tosi isot sieltä. Joo, ja mietin just, että se ehkä just, mitä lapsaa miettii, että kuka mä oon, mikä mä oon, että terveessä itsetunnossahan, että vanhempi toimii riittävänä peilinä sille, että kuka sä oot ja mistä sä tykkäät ja mitä haluat, on sellainen kysyjä ja peili ja sellainen tukija. Ja kun lapsia tietää puuttumaan, niin silloin se oma identiteettikin saattaa olla aika ailahteleva. Ja identiteettihaasteet voi liittyä hirveän moneen, vaikka herkkään temperamenttiin ja niin poispäin. Mutta et ei voida sanoa, että yhdenlainen oireilu, syömishäiriö johtuu tästä ja pakko häiriö tästä ja tämä tästä. Mutta nämä kaikki voisi olla tapoja, joilla ihminen reagoi pahaa oloa. Ja niissä on aina monta asiaa siellä taustalla. Kyllä. Toivottavasti sä et vastausta. Tolleen voisi periaatteessa. Mä haluaisin jotenkin siitä vielä jatkaa, että niin mä mietin sitten, että onko siinä biologinen puoli? On siinä varmaan, mä en osaa oikein siihen sanoa. En tiedä niin kuin varsinaisesti ehkä, mä luulen, että me tullaan tietämään tästä tulevaisuudessa paljon enemmän. Et toki tiedetään, että nyt me puhutaan niin sanotusti persoonallisuushäiriöistä, persoonallisuuden haasteista. Ja biologia on aina se yksi puoli, mutta sitten on vaikea sanoa, että johonkin tiettyyn tyyppiseen reagointiin vaikuttaisi tietyt asiat, mutta ikään kuin me tiedetään tutkimuksellisesti, että sellaiset asiat kuin vaikka negatiivinen emotionaalisuus ja vaikka tällainen ujous ja sosiaalisuus, ekstroverttius, introverttius ja sitten tällainen jokin kuin vetämisen tarve ja tällainen impulsiohallinta, niin kyllä näillä on niin kuin sellaisia omia persoonallisuuspiirteisiin jo liittyviä asioita, jotka liittyy tavallaan siihen, mitä me peritään sieltä vanhemmilta. Mutta samanaikaisesti, että kun me puhutaan tällaista persoonallisuuden haasteita, niitä voi olla pikkusen, että on vain jotain piirteitä. Sitten voi olla lievää persoonallisuuden haaste, voi olla keskivaikeita tai vaikeita. Ja se, että jos ihmisellä on lievää tai pikkusen jotain piirteitä, nyt vaikka narsismia tunnistat itsessäsi tai naapurissasi tai puolisossa tai sukulaisessa, niin se nyt ei ole ehkä niin kuin sillä tavalla niin big deal, vaan se on haaste, kuinka paljon ihminen on ikään kuin sen oman toimintansa uhri. Että silloin, jos sillä on hirveän paljon tällaisia ominaisuuksia, täyskyvyttömyys vaikka empatiaan tai katumukseen, syyllisyyteen, niin silloin se on tietysti isompi ongelma. Instagramissa kysyttiin niin kuin narsistisen persoonallisuushäiriön narsismin erosta. Sanotaan, että mulla on tässä niin kuin narsismin jana. Otan näin tässä. Täällä ääripäässä on narsistinen persoonallisuushäiriö. Se on niin kuin tosi voimakkaat piirteet. Se pystytään toteamaan niin kuin testeillä, että tämä ihminen on ihan narsisti. Se on niin kuin narsisti. Mutta nykyään narsisti tarkoittaa jotain ihmistä, joka on sen skaalan siellä aika ääripäässä. Sillä on paljon niitä piirteitä. Ei se välttämättä ikinä saa tuota persoonallisuushäiriödiagnoosia. Kuka meistä menisi hakemaan psykiatrilta narsistinen persoonallisuushäiriödiagnoosin? Niitä on varmaan suhteessa aika vähän. Ja sitten narsismia on kaikilla jonkun verran. Mutta se ääripää on se diagnosoitu, voimakas, paljon piirteitä. Narsismista.
pikkusen haastaa sinua. Haasta vaan, anna mennä. Nimittäin nyt on tullut tällainen uusi ICD-11-luokittelu, sairausluokittelu, ja tämä on poistanut kokonaan persoonallisuusluokittelut. Mm. Eli enää ei puhuta narsistisista persoonallisuushäiriöistä. Oikeasti? Ja juuri niin, eli silloin me ei puhuta, että on joko, tai että meillä on pikkusen jotain, tai sitten isosti jotain, että täällä on narsisti ja täällä on narsistinen persoonallisuushäiriö. Eli nyt puhutaan enemmän näiden piirteiden kautta, joista mä vähän niin kuin kuvasinkin, että kuinka herkästi kokee negatiivisia emootioita, kuinka paljon ihminen on epäsosiaalinen, piittaamaton sosiaalista velvoitteista, vaikka niin kuin ehkä just, että narsismissa se me viitataan siihen, ja siihen, että jotenkin on vetäytyvä ja suhtautuu välinpitämättömästi sosiaalisiin suhteisiin, tai kuinka kyvytön ja haluton on pidättelemään omia impulssejaan, ja kuinka vaativa on itseään ja muita kohtaa, kuinka pakonomasti toteuttaa jotain asioita. Eli nyt itse ihmistä ikään kuin jokaisessa näissä piirteissä arvioidaan, että onko pikkiriikkisen tätä, onko lievästi, keskivaikeasti vai tosi vahvasti tällaisia piirteitä. Ja enemmän niin kuin sitten katsotaan, että onko ihmisellä lievää tällaista persoonallisuushäiriön astetta vai kohtalaista vai vaikeaa. Esimerkiksi tämä kohtalainen on, että ihmisellä on merkittäviä ongelmia ihmissuhteissa ja elämän eri osa-alueilla. Ja tyypillisesti jotenkin niin kuin se toiminta vahingoittaa itseä tai toista. Eli tämä on nyt muuttunut sitten näissä persoonallitavassa, millä me käsitellään persoonallisuushäiriöitä. Ja se on muuttunut sitä varten, että näillä erilaisilla mielenterveyden persoonallisuushäiriöluokituksilla niitä oli hirveän vaikea erottaa toisia. Tosi paljon päällekkäisyyttä. Ja sitten ne oli monesti kovin leimaavia, niin kuin Ville just sanoi, että kuka haluaa lähteä hakemaan sitä narsismiluokitelmia. Että se on niin kuin vähän mediassa nyt tuhottu, kuka haluaa olla huomiohakuinen persoonallisuus. Että tämä on mun mielestä niin kuin kiva fiilistä, että tässä on nyt menty enemmän vähän niin kuin tutkimuksenkin kautta, että täällä huomioidaan enemmän sitä biologiaa, mitä tutkimus sanoo. Ja sitten, että olennaisempi kuin se, että onko sulla tällaisia ominaisuuksia, että missä määrin se häiritsee sen sun selviytymistä vaikka sun töissä, opinnoissa tai ihmissuhteissa. Että tämä on paljon niin kuin kivempi niin lähestymistapa. Mikäs me mentäisiin, Kati, seuraavaksi? Mikä olisi meidän seuraus? No mä mietin, että pitäisikö me ehkä nyt kuitenkin sitten puhua toi loppuun tuossa, kun tuossa kivasti tuli niitä kysymyksiä tästä, että entä kun on sitten suhteessa narsistinsa kanssa, että miten siinä pitäisi toimia? Joo, ja mä voitaisiin, ihan samaa halusin minäkin, että me haluaisiin antaa nyt ihmisille niin kuin kättä pidempää, eikö siis vinkkiä, sanonta just oli niin. Tuo, ei me anta kättä pidempää, mutta mä haluaisin myös puhua, että jos on niin kuin perheenjäsenellä on voimakasti narsistista tyyliä ohjailla, että mitä voi tehdä, mikä on kannattavaa, mikä ei kannata todellakaan. Siihen on ihan selkeitä ohjeita. Jep. Aloita sinä. Otetaanko erikseen tämä parisuhde? Sä otat parisuhteen ja mä otan vanhemmat. Tehdään just näin. Hyvä. Tämä ja sisarukset. Hyvältä. Ja täydennetään, autetaan toisiamme. Autetaan. Mutta otetaan tämä niinku parisuhde. Ensin kansi niinku miettiä, että netti on täynnä näitä narsismisyytöksiä, että kaikki parisuhteen ikävät ilmiöt ei johdu narsismista. Mutta sitten ihan niin kuin aina se ykkönen kaikessa yleensä, kun meille tulee vaikeuksia, että pysähdytään. Pysähdytään tunnistamaan, että mitä tässä suhteessa oikein tapahtuu. Pyritään kuvaamaan sitä tilannetta ihan niin kuin vaikka ilman niitä tunnesanoja, että miten toi toinen toimii, mitä mä sitten toimin ja mitä tässä niin kuin tyypillisesti toistuu. Ja mielellään puhuu tarvittaessa jollekin kolmannelle neutraalille osapuolelle, koska siinä voi mennä oma pää aika pyörälle, jos toinen on siinä parisuhteessa aika manipulatiivinen. Sitten voi tietysti hankkia tietoa, että mistä narsismissa on kyse, koska sitä kautta voi saada ideoita siitä ja oivalluksia, että miksi mä niin kuin toimin jollain tietyllä tavalla, vaikka mä itse tajun, että aika hölmöä, että mä toimin vaikka näin. Ei koskaan kannata jäädä odottelemaan, että tämä toinen muuttuisi tai pyytäisi anteeksi omaa toimintaansa. Että se on aika epätodennäköistä silloin, jos oikeasti on suhteessa narsistin kanssa. Sitten kannattaa harjoitella ja toteuttaa rajan asettamista, jos aikoo tässä suhteessa olla. Ja totta kai pitää miettiä, että mitkä on ne sun rajat ja missä asioissa sä haluat asettaa rajoja.
Onko se vaikka, että ketä mä tapaan ystävien kanssa, mitä mä puen, miten mä meikkaan, mistä mä puhun, miten me perheessä toimitaan. Ja sitten sitä tietysti, että miten mä ilmaisen ne mun rajani. On tärkeää pitää puolta omien tarpeiden suhteen. Sitten taas, kun sä tarvitset jotain, sä haluat jotain tässä parisuhteessa, niin ilmaiset tarpeeksi selväsanaisesti. Niin sitten toinen ei voi sanoa, että sä et ole koskaan sanonut tai mä en tiennyt, koska sä oot ilmaissut sen tarpeen. Ja silloin sä voit odottaa, että se toinen ihminen voi sitten lähteä siihen vastaamaan. No, sitten kuitenkin vielä tämä, koska me Villen kanssa ollaan psykoterapeutteja, niin me tietysti niin kuin myös rohkaistaan pohtimaan sitä, että onko tämä toistunut aikaisemmin. Että oletko aikaisemmin ollut jossain ihmissuhteessa, vaikka kaverisuhteessa tai entä sun omassa perheessä, jossa sä jotenkin tuut hyödynnetyksi ja manipuloiduksi. Ja silloin voi olla tosi tärkeä pysähtyä miettimään vähän niin kuin kunnolla, että mistä oikein on kyse, toistanko mä jotain, jotta sit mä jatkossakin voisin perääntyä tällaisista toksisista suhteista. Mahtavasti sanottu. Mulle tuli joitakin lisää huomioita. Oli ensimmäinen. Näihin liittyy näihin suhteisiin tosi paljon väkivaltaa. Jos on niin kuin narsistinen kumppani, siinä on väkivallan riski iso. Että aina kun rupeatte vetämään rajoja, niin sitten turvallinen. Ja siinä on hyvä olla tosiaan sitä tukea ulkopuolelta. Ja sitten semmoisia niin kuin vaaran merkkejä, että jos kumppani yrittää niin kuin ohjailla hirveästi sitä, että ketä sä saat nähdä, minkälaista sä saat pukea päälle, onko joku, niin kuin, että tosi normaalit asiat ei ole ok, niin silloin pitää jotenkin heräillä siihen. Että tämä ei ole ok. Se on hirmu tärkeä merkki aina. Toi on tosi tärkeää. Mä itse tein ensimmäistä tutkimusta väkivaltaisista parisuhteista. Ja oltiin kotona haastattelemassa porukoita. Ja ne ihmistarinat oli aikamoisia ja siellä niitä muutamia narsisteja sai tavatakin, mutta sitten on ehkä tärkeä muistaa, että aina väkivallassa ei ole kyse myöskään narsismista tai mistään tällaisesta isommasta, että joskus siinä on epätoivoiset kaksi ihmistä, jotka ei osaa kommunikoida toisilleen ja se jotenkin yltyy. Mutta silloin, kun on kyse toistuvasta, että se ei jää siihen muutamaan kertaan ja sitten sanotaan, että nyt mitä me tehdään, tai ihan crazy, nyt meidän pitäisi tehdä tälle stoppi, asetetaan stoppi. Mutta silloin, jos se on toistuvaa ja niin kuin kaltoinkohtelua ja tavoitteellista nujertaa toinen ihminen tai saada toinen toteuttamaan omia halujaan, niin silloin on kyse useimmiten just todella jostain narsismista. Ja sitten pitää turvata olosuhteet tosi hyvin, kun lähtee irtaantumaan siitä. Jos nyt ollaan ihan rehellisiä, niin kyllähän se monesti eroon päättyy jossain kohtaa. Mutta siitä ei ole helppo lähteä. Moni kuvaa sitä, että vuosienkin jälkeen saattaa tulla semmoisia outoja vaatimuksia. Tai jos on lapsia yhteisiä, niin... No mä voin ottaa sen tässä omassa osiossani sen, että mikä on niin kuin järkevä toimintatapa voisi olla. Niitä on erilaisia. Mutta sitten jos on vanhemmat vaikka narsisteja tai narsistin vanhempia tai jotenkin tälleen. Tietysti haaste on se, että sinä kasvat siinä perheessä, niin sulla ei lapsena ole silleen valtuuksia tai mahiksia vaikuttaa siihen. Mutta monesti nuorena sitten, varsinkin nykyään kun tieto on saatavilla, niin ihmiset alkaa heräilemään siihen, että ei hitto, tämä jotenkin niin kuin kolahtaa minuun tämä narsismiteema. Ja viimeistään jossain terapiassa saattaa tajuta sen, että minun ongelmat tietyllä tavalla johtuu tästä. Siinähän on semmoinen niin kuin parhaiten toimii semmoinen mahdollisimman neutraali linja. Eli narsisti vanhemman kanssa, kun se sieltä puuttuu se semmoinen, tiedätkö, kun se yrittää puuttua sinun asioihin ja yrittää vaikuttaa sinun kaikkeen, mitä sä teet, mitä sä opiskelet, mitä sä harrastat, mitä sä puet päälles, minkälainen kumppani sulla saa olla. Ja sieltä puuttuu semmoinen niin kuin empaattinen hyväksyntä. Niin semmoinen tosi neutraali niin kuin se ulosanti sinne päin, mutta sitten ne rajat vetää niin kuin itse. Riitely ei yleensä auta juuri mitään. Et semmoinen, että rupeaa riitelemään ja hankaamaan ja näin, niin siitä hyvin, hyvin harvoin seuraa mitään hyvää näissä vanhempilapsisuhteissa tai sisarus. Että niin se konflikti on hänelle niin kuin tietyllä tavalla voitto. Hän sitä jotenkin haluaa. Ja
kaikista paras on semmoinen kylmän viileä neutraali linja, tai sitten kokonaan. Ja kyllä sitä tapahtuu tosi paljon, että kokonaan sulkee niin kuin pois elämästään narsisti vanhemman vaikka, kun tajuaa sen voimakkaasti. Kyllä se on yllättävän yleistä. No jotenkin hurja juttu, että niin kuin se ihminen saattaa jälkeenpäin, että mä todella olin oikeassa, koska semmoinen narsistinen vanhempi, joka blokkaa elämästä, niin se ei silti lopeta niitä pyrkimyksiään. Se vaan jatkaa ja jatkaa, koska se ei herää siihen itse. Se on niin voimakas ilmiö. Ja sitten joskus käy niin, että mikä voi olla kans hankala, että vaikka itse jotenkin pystyisi luovimaan tällaisen vanhemman kanssa, mutta sitten jos vanhempi vaikka omille lapsille, lapsenlapsille lähtee mustamaalaamaan tätä vanhempaa ja yrittää lahjoa ja saada niin kuin lasta sitten puolelleen lapsenlastaan, niin nämä on myös sellaisia tilanteita, missä voi olla joskus pakotettu sit rajaamaan kontaktia vähintäänkin hyvin kunnolla tai jopa katkaisee ne suhteet. Joo, se on tosi yleinen, että jotenkin herää siihen, että ei saamari, että se jatkaa sitä samaa juttua tähän mun lapseen. Että se sama juttu vaan jatkuu, että hän on niin kuin on sellaisia ajatuksia sitten sillä lapsella, että nyt minun omat lapset, niin niihin se ei enää kohdista siihen. Mut sitten se vaan jatkuu ja jatkuu. Et siinä kohtaa moni herää ja on silleen, että nyt loppuu tämä peli. Ja mitä tapahtuu, kun se narsismihan ei ollut vahvuutta, niin kuin me alussa puhuttiin. Ja sitten aina välillä kysytään, että no hakeutuuko narsistiterapiaa? No ei hakeudu kovin usein ja monesti jos hakeutuu, niin hakeutuu silleen, että esimerkiksi kumppani pakottaa tai näin. Ne terapiat saattaa olla aika lyhyitä, eli kun sä kyseenalaistat ja näin, niin sitten se terapeutti onkin ihan mulkku yhtäkkiä. Se on epäpätevä ja alkaa kaikenlaisia kikkailuja tapahtua. Eli aika harvoin ne sitten johtaa terapiaan, mutta sitten on kuullut ehkä, tai tälleen jotenkin voisi sanoa yleisellä tasolla, että sitten jos narsistin onnistus niin kuin saa pysähtymään – ja se vaikka olisi jäänyt yksi elämässä, niin siellä on oikeasti niin kuin kaiken sen massiivisen mekanismin alla on niin kuin tosi iso heikkous ja sitten voisi olla aika iso riski pahoihin niin kuin itsetuhoisiin asioihin, jos olisi niin kuin ihan täysin. Kun sehän ei yksin pärjää semmoinen ihminen, joka elää toisten kautta niin voimakkaasti. Eli siellä alla on ihan pohjalla on niin kuin tosi yksinäinen ja heikko ihminen. Siellä on se pikku lapsi, kenen vanhemmat ei hyväksynyt sitä. Tässä on viime vuosien aikana tapahtunut muutosta, että se mitä monesti ollaan aikaisemminkin nähty, että tällainen niin kuin herkkänahkainen narsisti, haavoittuva narsisti on kautta aikojen ehkä hakeutunut terapiaan siinä keski-iän jälkeen kärsien ehkä kroonisesta masennuksesta ja sellaista kroonista tyhjyyden tunteesta. Sellaista tunteesta, että ei onnistunutkaan elämässään, vaikka niin kuin piti onnistua. Mutta nyt mitä mun mielestä näkee on, että kun nämä kynnys madaltua terapiaan on hakeutunut ihmisellä, on PT:tä ja niillä on kaiken näköisiä treenaajia, niin tällaista mentaalitreenaajista, terapeuteista hakee apua myös tällaiset menestyvät ihmiset, jotka voi olla hyvin vahvoja narsistisia piirteitä. Ja mä oon kyllä ilokseni saanut työskennellä myös tällaisten ihmisten kanssa, joita on löytynyt sellaista muutosta, vaikka alkuun on ollut sille, että mä haluan, että mun elämä on yhtä makeetta kuin ennenkin ja nyt vaan on niin kuin tyhjää paskaa ja mä en halua mitään, mutta mä haluan, että sä fiksaat, että tää on yhtä makeetta kuin ennenkin ja mä haluan, että elämä on ihanaa. Mutta en mä tiedä, mulla on ollut kyllä niin kuin hirveän hyviäkin kokemuksia siitä, että on ollut tullut ihmisiä, joilla on aitoa halua ollut saada muutoksia ja usein se on sitten tullut ehkä, että kuten sanottu, monella narsistilla erittäin turvaton lapsuus ja silloin kun sitten se oma kiinnittyminen vaikka parisuhteessa on uhattuna tai tulee ero ja silloin joutuu niin huteralle pohjalle, että silloin voi ehkä hakea sellaista apua sitten myös terapian kautta. Ihana kokemus. Ehkä loppuun tekee mieli semmoistakin vielä sanoa, että nykyaika, varsinkin some, niin ruokkii kyllä narsismia aika paljon. Tuli mieleen tuosta sun jutusta, että periaatteessa narsistinen niin kuin semmoinen itsekeskeinen ajatusmaailma ei ole haitta siinä, että pärjää somessa. Mikä on sosiaalinen media? Varmaan esimerkiksi Instagram tosi paljon
Sehän on sitä, että sä näytät ihan kaikki parhaat puolet itsestäsi vaan. Ei siellä näy, että itkettää tai että iho on huonona tai parisuhteessa ongelmia. Siellä jotenkin tosi voimakkaasti voi korostua se semmoinen. Mä ajattelen, että semmoinen, ehkä se on menossa pois, semmoinen epäaito some ruokkii narsismia aika paljon. Mutta nyt on tullut paljon semmoista somettamista, semmoisia somen tekijöitä, mitkä on tosi rehellisiä, avoimia, ne puhuu niitä ongelmista. Musta se on ihanaa, semmoista niinku aitoa somettamista on nyt enemmän, missä sanotaan, että nyt mulla on huono päivä ja nyt mä näytän tältä. Ja nyt kun itse on käynyt ton somekierroksen isosti läpi ja on tullut silleen tunnetuksi, niin mä oon välillä niinku huomannut, että ei saamari tää niinku ruokisi semmoista puolta ihmisessä. Niinku se semmoinen näkyvyys ja miten helppo sinne olisi laittaa filtteri päällä semmoista matskua, missä korostaisi sitä vielä. Saa nähdä, mihin se niinku johtaa, että onko se niinku aitoja muutoksia ihmisissä vai onko ne sitten muussa elämässä aika tavallisia ja onko ne vaan siellä somessa sitä. Ja mä veikkaan, että some menee enemmän semmoiseen aitoon suuntaan koko ajan. Sä oot optimismi, mä oon sitten se pessimisti. Mä ajattelen, että meidän yhteiskunta on koko aika mennyt tietyllä tavalla niin kuin itsekeskeisempään suuntaan. Mä ajattelen, että tällainen individualismi, mikä on yhä enemmän länsimaisessa kulttuurissa ja myös varmaan Aasian kulttuureissa ruvennut korostumaan, jossa ihminen ajattelee lähinnä itseään, ei niin paljon yhteisöään. Että tällainen individualismi ja itsekeskeisyys kyllä luo sitä narsismia, koska me ollaan niin keskittyneitä niihin omaan itseen ja omiin tarpeisiin. Olkoon ne sitten sitä, että mulla on tarve ihailua, tai olkoon me sitä, että mä niin kuin oksennan tänne pahan oloni. Mm. Että mä en osaa noin positiivisesti katsoa vielä, että sellainen some, jossa oltaisiin niin kuin niissä omien pahan olon tuntojen äärellä, olisi sen parempi. Mm. Että mä ajattelen, että sitä voi yhtä lailla hyödyntää tällaisena itsekeskeisyyden välineenä saada muilta positiivista huomiota tai myötätuntoa tai ihailua. Sä oot niin hieno, kun sä osaat puhua näistä hankalista asioista tai tuoda tuota puolta itsestä. Mutta ehkä se, mikä mä huomaan, että nuorilla aikuisilla erityisesti, jotka hakee terapiaa, mä en tiedä, onko sulla vielä samanlaista, että on paljon enemmän kuin ennen, että kaikki ajattelee, että mun pitäisi olla jotenkin erityinen. Kyllä. Mun pitäisi olla parempi kuin muut. On se näin. Ja tämä on aika niin kuin mahdotonta, että kaikki ihmiset oltaisiin parempia kuin muut. Tai miksi ihmiset tarvitsee olla jossain parempi kuin muut? Se on ihan makeeta olla niin kuin yksi laumasta, olla yksi pala tässä meidän niin kuin koneistossa. Tämä ei kuulosta kenenkään mielestä ollenkaan seksikäältä. Mä oon yksi pala tässä meidän maailmankaikkeudessa. Tuo on kyllä hirveän totta. Kyllä se on noin, että se erityisyys korostuu. Mä luin semmoisen tutkimuksen YouTubesta, että kun sä alat käyttää YouTubea, niin se tallentaa sun IP-osoitteen ja sit se katsoo sun niin kuin vähän, että mitä sä etit. Jos sä etit vaikka haluan kuntoilla, niin se näyttää sulle vähän aikaa kuntoiluvideoita semmosia, että näin beginnerit aloittelee ja että on hyvä liikkua päivittäin ja sitten ei mene kauaa, niin se koko ajan vie niin kuin ekstremeen päästä. Kohta se tarjoisi, ei mene kuin kuukausi, niin sieltä tulee ne kovimmat kehonrakenteet vastaan. Ja sama, jos sä etit vaikka, että haluan juosta kilometrin, niin kuukauden päästä se tarjoaa sulle, että ultramaraton. Eli kaikki tämmöinen äärimmäinen spesiaali niin on korostuu somessa tosi paljon. Minä yritän säilyttää positiivisuuden. Mä oon huomannut näissä omissa kanavissa, että on semmoista yhteisöllisyyttä ja niin kuin näissä healthy-jutuissa ja näissä ja tosi semmoista kannustavaa. Tuollakin sanoi, Twitchissä sanottiin yhdelle ihmiselle, että hei, sä tarvit apua ja semmoista huolehtimista on. Yeah. Mutta kyllä sitä niin kuin saisi olla niin kuin ihan 100 kertaa enemmän. Hei, mites Kati, onko meillä vielä mitään tosi tärkeää? Hei, meillä on yksi kyllä tärkeä, no, me ei puhuttu, me puhuttiin tästä alusta, tästä empatiasta ja sitten, että narsistisella ihmisellä se empatia on tosi rajallinen. Mutta miksi nämä voi olla niin hurmaavia myös nämä narsismit? Eikä, siis empatia voi myös feikata. Noniin. Tämä on sellainen, mistä kannattaa pistää ne antennit pystyyn. Ja se on jännä, että on ihmisiä, jotka tunnistaa heti tällaiset feikkaajat.
heti, niin kuin, että oh, joo, toi on tollainen. Ja toiset taas ei niin kuin tunnista sitä. Ja näissä on ihan, että mä luulen, että tämä on ihan sellaista, jotain sellaista biologistakin valmiutta, että miten me tunnustetaan tästä. Mutta siis narsisti voi olla motivoitunut teeskentelemään empatiaa, jotta saisi sellaista sosiaalista hyväksyntää, arvostusta, asemaa työelämässä vaikkapa. Ja että pystyisi erottamaan se aidon ja feikin empatia, niin se voi olla hankalaa. Mutta aidon empatia on yleensä tunnistaa niinku itse keholla ja intuitiolla, että tämä tuntuu vaan hyvältä. Mutta sitten se feikki voi herättää itse vähän niinku sellaista epämääräistä tunnetta, sellaista halua ehkä mennä siihen. Mutta yleensä se feikki voi olla vähän niinku ylitsevuotavaan, pursuavaa. Ja se voi herättää itsessä vähän sellaista epämukavuutta tai tunnetta siitä, että toinen jotenkin ryömii sun nahkoihin. Ja pelkoa siitä, että niinku tää toinen voi halua hyväksikäyttää sun tilannetta. Joo, ja hei kaikki ihmiset, nyt ketä on kuulolla, te kyllä tunnistatte, kun te olette tosi avoimia, kun teitä yritetään manipuloida. Eli tulee sellainen olo, että niin kuin minua yritetään tietynlaiseen muottiin asettaa, mikä ei tunnu minun omalta. Ja tämmöisestä pitää aina herätä, niin kuin oli työpaikka, esimies tai mikä vaan, varsinkin parisuhdejutuissa. Ja pitää herätä sellainen, että hei, mitä tämä on? Että musta tuntuu, että minua yritetään saattaa johonkin, mikä ei tunnu minusta hyvälle. Ja nyt mä muuten tiedät, että sä tajusin kanssa yhden tärkeän jutun. Että kun me mietitään tällaisista epäterveitä ihmissuhteita, niin kun me mennään myötäpäissä, niin ei me yleensä tunnisteta, että kuka nyt ihmisenä on ehkä epäluotettava tai ei oikeanlainen puoliso, ei hyvä ystävä. Mutta sehän yleensä tällaista haastethan näyttäytyy siinä, että tulee joku epäonnistuminen tai pettymys ja joku ei enää toimi niin kuin sen pitäisi toimia. Sillä näissä tilanteissahan sitten niin kuin hädässä ystävä tunnetaan, on vanha suomalainen sanonta. Ja tässä se varmaan on, että miten se toinen ihminen reagoi, kun sul meneekin huonosti tai kun sä epäonnistuit jossain tai töissä tuli epäonnistuminen. Miten toi toinen sietää pettymystä, kritiikkiä? Että sä joudut sanomaan sille, että hei, toi ei nyt mennyt ihan ässästi, tai mä en tykkää, mitä sä teit tosta, ja toi ei tunnu hyvältä. Niin mitä silloin tapahtuu? Just näin. Tuolla sanoi Marianne hyvin, että narsistin lapsena Ville pakko sanoa, että sellaisessa sumutuksessa sitä ei tunnista tai huomaa. Hei, erityisen tärkeä tuo huomio. Se on näin just, että varsinkin sinne on kasvanut, niin siihen herää todennäköisesti vasta nuorena aikuisena tai niin kuin alkaa aikuisena miettiä, että mitä helkkaria tämä on. Tai menee parisuhteeseen, Maria, joku on siellä, että joku kohtelee sua tosi hyvin, sattuukin semmoinen kumppani. Tämä tuntuu hankalalta musta, tämä ihmisen hyvä tahtoisuus. Onko tässä, että niin kuin, mikä tämä juttu on? Että se antaa mun mennä ja... Miksi nämä ei sytytä nämä terveet ja mukavat ihmiset? Miksi mä en sytyn niistä? Miksi se ei riitä? Toi on ehkä enemmänkin, Mari, oli semmoinen, että jos nyt välttämättä ei olisi kasvanut semmoisessa perheessä ja sitten kohtaa aikuisena, niin silloin voi niinku herätä älytyskelot, että mitä tämä yrittää? Miksi tämä yrittää ohjailla minua niin voimakkaasti? Narsisti, jos tulisi terapiaan, niin se sanoisi terapeutille ensimmäisenä aikoina, että sinä olet muuten ihan helekkari hyvä terapeutti, että minulla on paras terapeutti ja sinä varmaan olet semmoinen. Sitten terapeutti sanoo, minä olen aika tavallinen terapeutti. Ja se olikin virhe. Ei voi olla tavallinen terapeutti. Kyllä. Minulle ainakin alkaa olla kuule aivot ihan. Nyt tämä oli minulle urheilusuoritus. Mä huomaan, että niinku myös niinku, mä koen niinku surumielisyyttä näistä kommenteista, niinku tästä Marissakin tuntuu just se, että se on niin rajallista, mitä tässä tavallaan nyt aina, kun kertoo psykoterapeutteina ja tutkunnan näkökulmasta, pystyy aina katsoa jostain yhdestä kulmasta. Että mä niin kuin toivon, että välittyy se, että me yritetään ymmärtää tätä kokonaisuutta, vaikka yritetään katsoa välillä niin kuin sellaisten siilojen kautta tätä asiaa monesta eri näkökulmasta.